Mä oon Emma Jääskeläinen, kuvanveistäjä. Viime aikoina on tullut työstettyä kivimateriaalia aika paljon ja muutenkin tehty teoksia tämmöisillä perinteisillä aika hitailla käsityömenetelmillä. Sitten mä myös työskentelen videon parissa ja sitten musiikin kanssa äärelle myös. Mä muistan, mä olin mun vanhalla työhuoneella, kun mä sain soiton, että mut on valittu vuoden nuoreksi taiteilijaksi. Oli tosi kuuma päivä, mun kädet oli ihan saviset. Ja sitten mä olin silleen, että jee, oh. Ja silleen aika monet fiilikset tavallaan kävin siinä läpi. Tosi ihana yllätys oli. Mä ajattelen, että mun läheiset ihmiset ja rakkaat on tavallaan se on lähtökohta mulle. Tai just mä kutsun itse, että ne on löysiä muotokuvia. Että siinä on lähtökohtana joku vaikka tunne kehossa tai muutos jonkun kehossa tai joku mielikuva, mitä jonkun kehossa on tapahtunut, vaikka mun isä polttamassa tupakkaa tai veli soittamassa kitaraa. Ja sitten sen prosessin aikana siinä ei oikeastaan ole tärkeää, että kenen se muotokuva on. Että se tavallaan on semmoinen tosi pitkä prosessi ja keskustelu sen materiaalin kanssa. Ja sitten tavallaan mä aina ajattelen, että se tyyppi aina jotenkin pilkistää aina välillä sieltä ja sitten se taas muuttuu. Ja että mulle se on tärkeä ja mun mielestä tosi kiinnostava asia taiteessa, että tavallaan on se, että se pysyy se vapaus siinä. Että voi olla tosi tarkkakin suunnitelma, mutta sitten se voi muuttua tosi paljonkin sen prosessin aikana, mutta kyllä se keho ja ruumis on silti aina jotenkin läsnä niissä aika selkeästikin niissä mun teoksissa. Se fyysisyys on ehkä tärkeä asia myös, mitä mä koen, että mä haluan, että niissä teoksissa tulee ja semmoinen moniaistisuus ja semmoinen tarve koskettaa ja olla lähellä ja semmoinen kokonaisuuden musta on tosi tärkeä, jos mä mietin vaikka näyttelyä tai miten rakentaa kokonaisuuksia, että on erilaista mittakaavaa ja sitten tavallaan se tekoprosessikin on niin erilainen, että sitten kun on semmoisia sylinkokoisia veistoksia, niin se on lähes semmoista hoivaavaa, pehmeätä tekemistä ja jotenkin siinä ollaan ehkä semmoisessa asennoskin, että sä saatat istua tuolissa ja olla jotenkin tosi rennosti. Ja sitten kun taas työstää niitä isoja kiviä, niin se on aika aggressiivista, semmoista, että hakataan kovaa ja lähestytään sitä materiaalia tosi monesta suunnasta ja tosi järeillä työkaluilla. Ja ollaan maskit päässä ja korvatuvat korvilla ja sitten ne taskuun menevät, mä ajattelin, että ne on jotenkin semmoisia asioita, mitkä vaan kerääntyy. Et siinä ehkä tulee semmoinen joku arkinen juttu myös mukaan näihin mun teoksiin. Et kaikki semmoiset asiat, mitä kerääntyy jostain matkoilta, simpokoita, kivimunakokoelmia ja tommosia. Ne on semmoisia taskuun mahtavia, mitä on kiva pitää ja hivellä käsissä. Et just niin kuin mä sanoin, että se kosketus on tosi tärkeä mulle tekijänä, kun mä teen, että mä saan koskea ja kokea materiaalia eri aisteilla, mutta myös mä toivon, että niistä teoksista tavallaan tulee myös läpi katsojalle se just se tarve kohdata ja koskettaa, vaikka se voi olla vähän ristiriitainen väli, kun niihin ei just aina saa koskea. Musta siinä taskuun laitettavassa veistoskoossa on myös jotenkin hauska ajatus, että on taskuun laitettava asia, joka myös liikkuu paikasta toiseen. Ja sitten kun miettii taas sitä jättimittakaavaa, niin se on aivan sairaan vaikea liikuttaa. Et just tässäkin näyttelyssä, kun Finlaysonilla on noin isot teokset, niin se on päivän prosessi vaan jotenkin raahata ne paikoilleen. Ja sit mä siinä sanon, että hei, siirtäkää nyt 20 senttiä tonne päin ja sitten kaikki on ihan hiessä, että saadaanko me nyt käännettyä niitä veistoksia. Mutta sitten tavallaan jotenkin se oppiminen on mulle tosi tärkeä taiteen tekemisessä, että mä opin. Niin mä ajattelen, että sekin liittyy jotenkin tuohon myös mittakaavaan, että jotenkin se haastava, pitkään kestävä, pitkään veistettävä iso asia ja sitten toisaalta semmoinen helposti tuleva nopea ajatus, jonka vaan länttää ja laittaa taskuun ja jotenkin, joo. Mä ajattelen jotenkin, että ne kivet on vähän jollekin näköisiä vartaloita tai pohjia jollekin kaiken näköiselle tapahtumalle. Et sit jotenkin, niin kuin mä sanoin, että jos työstää vaikka tosi isoa veistosta pitkään, niin sä tavallaan oot sen materiaalin kanssa tosi pitkään aikaa keskustellen. Siinä on itse asiassa aika villejäkin vaihtoehtoja, mitä kaikkea siinä voi tapahtua.
että yhtäkkiä se hikinen lätsä menee siihen päälle ja sitten siitä semmoisesta tolppamaisesta asiasta tuleekin tyyppi. Että tolleen ne tavallaan myös syntyy ne teokset, että kun semmoiset niinku, se jotenkin pitkään työstetty pysyvä asia, mahdoton liikuttaa, että siihen niinku tarttuu ne tavallaan asiat mun taskusta ja arjesta. Ja sitten mä koen kyllä tärkeäksi jotenkin korostaa sitä, että se kivikin on muuttuva, että se muuttuu paljon hitaammin kuin me, mutta mä niinku haluan jotenkin korostaa sitä, että sekä ei ole niinku ikuinen, tai niinku, että mulla ei ole tarvetta, että mun teokset on tavallaan, että se ei ole sellainen asia, mitä mä haluan korostaa, että ne olisi niinku ikuisia, niin sitten jotenkin semmoinen eri kerrosten ja eri aikaa, niinku, aikajanojen, miten se sanotaan, eri ajassa olevien materiaalien, maatuvien materiaalien ja muovisten, mitkä niin kuin jotenkin kuvaa tätä yhteiskuntaa, mikä meillä nyt on niin kuin paljon tämmöistä kertakäyttökamaa, niin jotenkin kohtaaminen semmoinen, niin se on musta tosi mielenkiintoista. Ja sitten jotenkin ehkä pohtii sitä, että sitä kautta, että kun siihen tulee niitä keveitä kerroksia, jotka sitten kuluu ajan kanssa, niin tavallaan, että miten se teos muuttuu. Jotenkin mä näen sen äänen niin kuin suhteessa veistoon, niin kuin, että se ääni on jotenkin tosi semmoinen läpäisevä asia. Niin sitten musta tuntuu vaan niin kuin, henkilökohtaisesti mulla on tosi tärkeää tehdä, niin kuin, jos mä mietin sitä omaa taidetta, että siinä on tavallaan semmoisia kun mä oon puhunut eri aikakerrostumista, niin myös jotenkin miettii niitä materiaaleja, että vaikka kiveä on tosi paljon tällä hetkellä, niin jotenkin se ääni on semmoinen niin kuin läpäisevä. Video, kun mä oon tehnyt, niin ne on nyt pikemminkin ollut jotenkin semmoisia niin kuin performanssitaltiointeja tavallaan tilanteista, jossa tapahtuu jotain, niin kuin, jotka on liittynyt myös niin kuin kehoon ja ruumiiseen ja siitä, miten me nähdään joku muoto ja miten me tulkitaan joku muoto värin perusteella vaikka. Kyllä mä ajattelen, että niissä veistoksissa, tai toivon just, että mä teen pehmeitä muotoja, niissä on semmoista halattavaa, lähestyttävää. Ja sitten jotenkin suhteessa, niin kuin, miten mä itse koen, niin kuin, eli sanotaan kiviveistossa, ne on jotain semmoisia just korkeita patsaita, selkeitä muotokuvia ihmisistä, niin, ja jotenkin se hauskuus, onko se sitten tavallaan, että kun sä alat työstää jotain tuommoista tosi intensiivisesti, joka vie pitkä aikaa, että siinä tavallaan vakavoituu. Kyllä mä itsekin huomaan välillä, että vitsi, että se on niinku serious business, mutta sitten mulla on aina tärkeää jotenkin vapautua siitä. Ja toivon, että ne teokset tavallaan, että se ei ole niin vakavaa, eikä niitä tarvitse ottaa niin vakavasti. Näyttelyn nimi At Her Fingertips, tai nimikkoteos käsittelee, on tämmöinen kiviveistos, fragmentaarinen käsi, joka käsittelee äitiyden teemaa. Ja itse asiassa kaikki nämä uudet teokset, mitä näyttelyyn on nyt tullut, niin on aika paljon käsitellyt jotenkin sitä niin kuin elämän ja materiaalin kiertokulkua. Tämä At Her Fingertips on tavallaan aika semmoinen sopiva sateenvarjonimi sit niin kuin vanhalle ja uudelle tuotannolle. Mä koen, että se tavallaan viittaa niin kuin At Her Fingertips suorana käännöksenä on vähän niin kuin nopeasti saatavilla. Niin jotenkin tavallaan se, ehkä mä vähän viitsailinkin sillä tavalla, että se on niin kuin hidas tapa työstää, mutta sitten näihin teoksiin liittyy jotenkin se halu nopea koskettaa ja niin kuin koskee äkkiä siihen materiaaliin. Ja sitten ja myös mun teoksissa esiintyy siis käsilukuisia kertoja, niin sitten jotenkin halusin myös sellaisen nimen, joka ehkä, tai ajattelin, että se on sopiva nimi siinäkin mielessä. Mutta nimeäminen, se on tosi hauskaa, että mun nimet elää, niin kuin sanoin myös, että tavallaan, että ne on aika löyhiä muotokuvia, että eka siellä on se veli tai isä tai mummo, mutta sitten se ei niin kuin lopullisen teoksen tai ihmisen tulkinnalle ole tärkeää tietääkseni, että kuka mun läheinen se on ollut. Mutta välillä siis koen, että myös että ne nimet on jotenkin aika oleellisia tai tosi tärkeitä niiden teosten niin kuin lukemiseksi ja ne tavallaan luo aika vahvasti jotenkin sen tunnelman, mikä mä haluan, että niissä on.